No nyt on ollut kyllä historiallinen päivä. Alexander Stubbista tuli virallisesti uusi tasavallan presidentti, ja nämä presidentin virkaan astujaiset pisti Helsingin sekaisin ihan kunnolla. Toi homma hoitui niin, että Stubb meni Sauli Niinistön kanssa eduskuntataloon ja lausui kansanedustajien edessä juhlallisen vakuutuksensa. Minä kaijoiran Alexander Stubb, jonka Suomen kansa on valinnut Suomen tasavallan presidentti. Ja piti ensimmäisen puheen tasavallan presidenttinä. Kiitollisena siitä, että saan palvella rakasta isänmaatamme näinä vaikeina aikoina. Ja sitten perinteisen kuuluu sotilaskomppanian tervehtiminen. Hyvää päivää, kunnia komppania. Hyvää päivää, meidän tasavallan presidentti! Auto kulkuen vei pressat presidentin linnaa, joka ympärillä oli ihmisiä ihan pipona, että ne näkisi edes vilahduksen. Ja odotus kannatti, kun uusi ja vanha presidentti tuli yhdessä vilkuttamaan ihmisille presidentin linnan parvekkeelta.